Löydä lähteelle -dokumenttisarjassa viemme sinut suomalaisille lähteille. Sarjassa käsittelemme kiehtovaa lähdefaktaa sekä lähteisiin liittyviä tarinoita ja uskomuksia yhdessä asiantuntijoiden kanssa. Tervetuloa Löydä lähteelle -3. jakson pariin. Me ollaan tänään upeassa paikassa erinomaisen asiantuntijan kanssa. Jari Ilmonen, tervetuloa. Kiitos. Tämä paikka oli sulle merkityksellinen. Kerroks sä vähän, että mikä sun toimenkuva on ja mitä teet Metsähallituksella? Joo, tällä hetkellä mä itse asiassa muutaman vuoden ajan työskentelen Saimaannorppa-projektissa, mutta mä oon ollut Metsähallituksella semmoinen 10 vuotta sisävesiluonnonsuojelusta vastaavana erikoissuunnittelijana. Eli on oikeastaan työpöydällä ollut kaikenlaista sisävesiluontotyyppeihin liittyvää asiaa. Ja sitä ennen olen itse tutkinut lähteitä jo yli 20 vuoden ajan. Tein väitöskirjankin niistä, niin lähteet on mulla semmoinen erityinen elinympäristö. Se on merkittävän pitkä aika, 20 vuotta. No kyllä, joo. Joo. Mikä tämä paikka, missä me nyt ollaan, niin on ja mitä teillä on täällä menossa? No, tämä on Kiikalan kultalähde, yksi Etelä-Suomen ehdottomasti edustavimpia lähdekohteita. Näitä on itse asiassa täällä Hyppärän harjualueella, Salon ja Someron rajamailla on useampiakin todella edustavia kohteita. Ja tämä on myös suosittu retkeilykohde, mikä näkyy jonkun verran tässä maastossakin. Täällä käy paljon ihmisiä ja maasto kuluu tästä ympäriltä. Mutta tässä on tämmöinen valtavan hieno suurikokoinen lähdelampi tai allikko. Lammeksi tätä voi jo sanoa. Tästä lähtee hieno laskupuro. Ja itse asiassa sitten kun ajattelee sitä lähdeluonnon rikkautta, niin tuolta löytyy tuolta reunalta. Ehkä ihmisiltä jääkin useimmiten huomaamatta, niin löytyy itse asiassa niin kuin, lähdeluonnon melkein kaikki rikkaudet löytyy tuosta puskasta, tuolta lähdekorvasta ja tihkupinnalta. Me tultiin tähän paikalle, niin mä katsoin kysyn, että onko tässä kalaa? Ja tuolla on taimenia. No joo, kyllä. Täällä on tosiaan tuossa lähdelammessa on taimenia. Sitä ei tarkkaan tiedetä, onko se ihan alkuperäistä kantaa tässä vesistössä, mutta se voi hyvin olla, että tästä on edelleen auki oleva laskupuroyhteys tuonne isompaan vesistöön. Ja purokin on itse asiassa aika pitkältä matkalta ihan luonnontilainen. Tuolla alempana sitä on sitten perätty ja itse asiassa meillä on suunnitelmia ennallistaa sitä puroa tuolta alhaalta. Mitä jokaisen suomalaisen tulisi tietää lähteistä? No varmaan se minusta. Kaikkihan varmaan tietää, tai niin kuin ensimmäinen mielikuva lähteestä on se, että sieltä saa juomakelpoista vettä. Hyvää vettä ja sitä käytetään juomatarkoituksiin. Usein sitten halutaan vähän pitää sitä siistinä, valjastaa, poistetaan niitä sammalia ja muita ihmisten mielestä roskia, mutta itse asiassa siellä sammalissa ja niin sanotuissa roskissa eli karikkeissa niin elää se lähteen lajisto. Eli se sammalet ja karikke on tavallaan niin kuin sen lähde ekosysteemin ruoka. Eli sen mä haluaisin, että ihmiset tietäisi, että ensinnäkin luonnontilaisen kaltaisenkin lähteen muuttaminen on kielletty ja sitten toisaalta se, että niin kuin kunnioittaa sitä lähden luontoa, että ei välttämättä tarvita niitä kaivonrenkaita, että sieltä voi ottaa vettä. Kyllä. Mä tiedän, että sä tunnet tätä ekosysteemiä tosi hienosti. Minkälaisia kasveja tai hyönteisiä on harvinaisimmillaan näiden lähteiden ympärillä? No ehkä kaikkein harvinaisimmillaan meillä tyypilliset niin kuin tämmöiset arvokkaat lähdelajit on sellaisia, jotka sinnittelee täällä Pohjolassa ainoastaan lähteiden ansiosta. Eli meillä on aika monta semmoista kasvi- ja eläinlajiakin, jotka on täällä niin kuin, levinneisyysalueensa pohjoisrajalla siksi, että nämä ei jäädy talvisin. Eli ei ole routaa. Esimerkiksi lähdesara on kasveista yksi semmoinen, että elää käytännössä vain lähteellä ja lähdepurojen varsilla, koska ei tule routaa. Onko muuta?
No sitten on sammalista löytyy paljon harvinaisia lajeja. Harsosammal on yksi semmoinen lähteiden lähdekorpien laji, helposti tunnettava sammallaji. Eläimistä löytyy esimerkiksi lähdesirvikäs pieni vesiperhonen, jonka toukkaelinympäristöt meillä on yksinomaan lähteessä. Niitä on reilu 20 esiintymää Suomessa. Ja sekin on tämmöinen niin kuin Välimereltä tänne asti esiintyvä laji. Joo. Ja vastaavia hyönteisiä on muutamia muitakin. Joo. Tuossa on jo muutamia syitä vierailla lähteellä aika varovasti. Kyllä. Ja pelkästään se niin kun lähteiden niin kun lähelle tuleminen, lähestyminen, niin kun ettei mennä välttämättä joka paikasta tai käytetään niitä jo polkuja, jotka niin kun on siihen syntynyt. Eli, joo. Eli tosi tärkeää, että ikään kuin mennään hyvin maltilla. Kyllä. Varoen. Joo, se on totta. Ja sitten tietysti tämmöisillä paikoilla, missä on isompia tihkupintoja, niin varovaisuuteen on myös tämmöinen omakohtainen syy, koska tuostakin jos lähdet kävelemään muita mutkitta tuon tihkupinnan poikki, niin siinä voi olla, että ei miehellä pituus riitä, vaan siinä humpsahtaa kokonaan. Oho. Noi tihkupinnat voi olla tosi syviä ja on usein upottavia. Joo. Mennään katsomaan vähän tuonne päin ja juttelemaan lisää. Toi Mikke tulee sun kanssa juttelemaan. Mennään katsomaan tuota vähän. Joo. No niin. Nyt me ollaan täällä varsinaisen lähteen äärellä. Ja niin kuin sanoitkin, mikä tämän niin kuin virallinen nimi tai mitä nimeä sä käytät? Niin kuin tästä elinympäristöstä. Niin. No mä käyttäisin tästä koko systeemistä nimeä lähteekkö. Lähteekö? Niin, eli lähdehän on yleensä semmoinen, mitkä ihmiset mieltää, että on tämmöinen avonainen reikä maassa, josta joo. tulee vettä ja sitä voi sieltä ottaa. Mutta, kyllä. Mutta se niin kuin lajistollinen monimuotoisuus löytyy poikkeuksetta ihan muualta kuin siitä avolähteestä. Joo. Ja lähteekö nimeä voi käyttää semmoiselle elinympäristölle, missä on vähän kaikenlaista. Ja tuossa äsken oltiin tuon ison lähdelammen äärellä. Täällä on samankokoinen tihkupinta, jossa niin kuin, tai tämmöinen tihkupinta lähteekö oikeastaan tässä yläpuolella, että joo. kaikki se lajistollinen kirjo, tai ei nyt kaikki, mutta suurin osa siitä löytyy täällä. Joo, nimenomaan. Tämä on pikkusen ylempänä, ja kun kattelee ja kuuntelee, niin täältä useammasta paikasta lorisee. Joo, hyvää lorinaa kuuluu tuolta, ja tässä on jännä tämmöinen, niin kuin, tässä on niin kuin juurakkokansi tavallaan, joo. mikä vähän tässä speijaakin jopa. Joo, me ollaan tässä nyt vielä kovalla maalla, mutta tuonne jos lähdet harppomaan tuonne sammalikon päälle, niin ei pitkälle pääse. Joo. Mut tuossa just joku mainitsit tuosta, miten ihmiset kuluttaa. Ja myös sen, että yleensä ihmiset mieltää tuon lähteeksi eikä tätä, niin toisaalta se on myös hyvä. Kyllä, se on ihan totta. Niin, et tää jää kuitenkin, täällä on ihan huikea kasvisto ja eläimistö, niin tää jää niinku rauhaan. Kyllä. Että hyvät puolet tässäkin on, asiassa. Joo. Lähdetyyppejähän on useita. Nyt me ollaan jonkun lähdetyyppien äärellä. Joo, no me ollaan oikeastaan nyt kaikkien lähdetyyppien äärellä, koska tai sanotaan kaikkien niiden tyyppien, mitä mä itse tykkään käyttää. Että no. Luonnontieteilijät hän tykkää lokeroida asioita, ja jokainen tykkää lokeroida asioita omalla tavallaan, ja on kasvillisuusluokittelua ja vaikka mitä, mutta toki. Semmoinen niin kuin toiminnallinen luokittelu on niin kuin allikkolähteet, eli tämmöiset avolähteet, jossa on seisovaa vettä niin kuin tässä. Joo. Sitten toisaalta purolähde, ja meillä on tuossa nyt ainakin lähdepuroa tuossa taustalla, eli siinä on virtaavaa vettä. Joo. Se on varsinkin hyönteisille niin aivan erilainen elinympäristö kuin tuommoinen lampi. Ja sitten kolmas on tihkupinta, joo. eli tämmöinen niin kuin, hyllyvä jatkuvasti kostea yleensä sammalien peittämä pinta, ja siinä on kaikkein arvokkain lajisto, eniten elinympäristö. Onko sitten onko niitä nimetty erikseen sit, jos on jonkun järven pohjalla voi olla lähde tai yleensä veden alaiset lähteet, joku oma? No niitä on itse asiassa vähemmän tutkittukin ja niin kuin ei semmoista niin kuin ymmärrettävästi omaa sinne pääsee vähän hankalammin. Niin, omaa niin spesifiä nimeä ei ole. Joo. Mutta joo, se on tosiaan se niin kuin fyysinen elinympäristö vaihtelee, että on tämmöinen niin kuin järvimäinen vaikkakin pieni, sitten jokimainen vaikkakin pieni, ja tihkupinta on sitten semmoinen niin kuin jatkuvasti kostea, routimaton, tasalämmin elinympäristö.
Ja sitten voidaan puhua lähteiköistä tai lähteikkökompleksista, niin tämä on just semmoinen, että tästä löytyy pieneltä alalta ne kaikki tyypit. Joo. Mites kun sä oot tutkinut niin kauan lähteitä, niin ootko huomannut niissä jotain makueroja? No on kyllä makueroja, joo. Okay. Et riippuen siitä vähän, että minkälaisessa paikassa se on, onko se vaikka tämmöinen hapan suolähde jossain, no, suolla havupuuston seassa kuusikossa tai sitten tämmöinen rehevämpi lehtomainen lähde, niin on niissä. Ja sitten kalkkilähteet maistuu vähän eriltä. Mutta kaikki on semmoista niin sanottua kovaa vettä. Niin, kyllä. Sitten joissain tapauksissa sitten voi olla vähän metaanihajua ja makua lähteessä. Okei, joo. Puhutaanko hetki lähteiden tilasta ja suojelusta Suomessa? Eli miten kuvaisit lähteiden tilaa? Meillä on yli 30 000 lähdettä, mitkä on, no niin kuin sanotaan, että on tunnistettu. Joo, reilu 30 000 on tosiaan maastokartoilla merkattu, mutta todellinen määrä on arvioitu, että niitä on ehkä 100 000 tai jopa enemmän. Et läheskään kaikki ei ole merkattu. Ja meillä ei ole semmoista niin kuin kattavaa inventointitietoa lähteistä, nyt on niin paljonkin ja ne on vähän niin kuin, vaikeasti. Aina esimerkiksi kaukokartoitus ei oikeastaan onnistu. Mutta arvioiden mukaan niin Etelä-Suomessa napapiirineet eteläpuolella noin suurin piirtein niin 90% ja ylikin lähteistä on muutettu tavalla tai toisella. Useimmiten ne on valitettavasti ojitettu. Eli ikään kuin jätetty huomioimatta se lähteiden erityisarvo vaikkapa sitten soita metsätalouskäyttöön ojitettaessa. Joo. No sitten jos ajatellaan suojelullisesti, niin mikä se tila on siinä tällä hetkellä meillä? Meillä niin kuin näistä maastoon tai siis karttaan merkityistä lähteistä semmoinen muutama prosentti, 4% muistaakseni on suojelualueiden sisällä tai suojelukohteita. Jotkut lähteet on ihan erikseenkin suojelukohteita. Usein ne on tämän tyyppisiä tämmöisiä isoja merkittäviä lähteitä, mutta useimmiten ne on sitten vaan niinku sellaisia, että ne on jonkun suojelualueen rajauksen sisällä vaikka kansallispuistossa. Joo. Mutta hyvin pieni määrä ja sen takia niin se lähteiden suojelun tilan parantaminen se lähtee tuolta talouskäytössä olevilta alueilta. Joo. Tällä sarjalla me pyritään myöskin lisäämään ihmisten tietoisuutta siitä, miten voi toimia vastuullisesti, koska kyllä se varmastikin toinen tärkeä asia on se, että me ei aiheuteta lisää. Me ennallistetaan, mutta me ei aiheuteta lisää vahinkoa. Joo. Tärkeää niin kuin ymmärtää se. Kyllä, joo. Et sit tietysti, mistä nyt jo aikaisemminkin puhuttiin, se, että miten käyttäytyy lähteellä, että ei roskaa eikä tärvää sitä herkkää lähde-elinympäristöä, niin se on ehkä se, mistä jokainen voi tehdä. Ja tietysti jos omilla mailla on lähde, niin lähteekö, niin ei sitten tärvää sitä tavalla tai toisella. Kuka on se taho, keneltä kysyä neuvoa, jos näihin asioihin liittyen sulla on vaikka menossa rakennusprojekti tai kesämökkiprojekti tai muu tämmöinen ja olet kiinnostunut selvittämään tai toimimaan vastuullisesti, niin kehen kannattaa olla yhteydessä? No ELY-keskus on tietysti aina hyvä vaihtoehto. Sieltä löytyy asiantuntemusta ja mielenkiintoa suojeluasioihin. Ja sitten taas toisaalta niin myös Metsäkeskus, jos on metsätalouskäytöstä kyse, niin Metsäkeskus on myös arvioi ja neuvoo metsänomistaja metsän käytössä myös luontoarvojen suhteen. Joo. Nyt me jatketaan muutaman kilometrin päähän. Tässä lähellä on kohde, jota on ennallistettu, vai onko se jo valmis niin sanotusti toimenpideen osalta? En ole ihan varma, onko kaikkia toimia vielä tehty, mutta me mennään käymään semmoisella Yrttikorven alueella, joka on vielä reilusti suurempi kuin tämä, semmoinen valtava lähteikkökompleksi, mistä osa on ojitettu aikaisemmin ja niitä sitä ojitettua aluetta on ennallistettu nyt. Joo, me lähdetään katsomaan.